No niin, moikka! Oli puhetta, että teen teille uuden arvontapalkintovideo-esittelyn sitten, kun saan näitä tuotteita kotiin, ja nyt mä oon niitä saanut. Ja sitä kahvikuppia mä en lähde enää esittelemään, se on aika samanlainen kuin se aikaisempi. Ja sen te tiedätte, niin ei sitä ole järkeä enää esitellä. Mutta tää seuraava, en tiedä arvasko kukaan tätä, niin se on semmoinen sarppa aina mukana palkinto. Eli tällainen avainen terä väärinpäin. Ja 1.9. sitten katsotaan, arvotaanko se TikTok-seuraajien kesken vai Facebook-seuraajien kesken. Ja nyt näyttää kyllä vahvasti siltä, että pysytään Facebookissa, koska siellä on niin iso kaula, että en jaksa uskoa, että tässä ajassa enää TikTok ottaa kiinni. Eli jos et ole Facebookissa vielä seuraamassa ja haluat osallistua arvontaan, niin käyppä seuraamassa, niin pääset mukaan. Mutta palataan asiaan sitten viimeistään silloin 1. päivä. Ja ihanaa keskiviikkopäivän jatkoa teille kaikille. Moikka!